Moikka moi ja tervetuloa taitaa olla 3. ompeluvideoon, missä nyt seuraavaksi ompelemme tällaisen puhelinpussukan. Ja ennen kuin näytän teille millaista pussukkaa lähdetään tekemään, niin taas tähän alkuun, kuten jokaisen videon alkuun, niin käymme läpi, mitkä liivitteeltä sieltä löytyy ja miten niitä merkkejä käytetään tai ei käytetä. Nyt mulla on tässä ensin vanha keräysliivi, jossa on suojamerkki. Ja suojamerkki piti laittaa joko niin, että siitä on noin puolet, mielellään vähän alle näkyvissä, tai sitten sitä ei laiteta ollenkaan. Eli huomioikaa tämä, kun leikkaatte kangasta, että se suojamerkki ei missään tapauksessa saa näkyä tällaisena kokonaisena, kuten se tässä keräysliivissä nyt on esillä. Sitten toinen liivi, mikä teillä on vapaaehtoisliivi. Ja vapaaehtoisliivissä on edessä ja takana suojamerkki. Ja suojamerkin kanssa toimittiin niin, että se suojamerkki pitää olla siinä joko kokonaan suoja-alueineen päivineen, tai sitten se on kokonaan piilossa. Eli sitä ei saa pätkästä mitenkään osiin. Ja nämä on hyvä pitää mielessä ennen kuin te käytte leikkelemään näitä mitä kankaita ja mitä te käytte tekemään, niin suunnitelkaa ensin, että mitä te aiotte tehdä, paljon teillä suunnilleen menee siihen kangasta, että mitä te siihen tarvitte. Ja sitten mallailette vaikka ensin niitä niin päin, mullakin taitaa kaikilla videoilla näkyä, että mulla on ne kankaat oikein päin, jotta mä näen, että missä ne merkit on. Ja sitten toisaalta taas, kun teillä on nämä periaatteet täällä vapaaehtoisliivissä, niin nämä on taas aika kivat, että näitä pystyy taas sisällyttämään sinne teidän ompeluihin ja niistä tulee kivan uniikkeja sitten. Okei, nyt on viralliset osiot ollut siinä, niin mennään näihin vähän epävirallisempiin osiin. Nyt tehdään tänään tällainen puhelinpussukka. Ja halusin tehdä tällaisen pussukan, missä on nämä kaikki periaatteet. Niin kuin huomaatte, niin vähän oli ahdasta saada kaikki 7 mahtumaan ja osa oli niin pitkiä. Mutta sain kun sainkin ne sinne. Tuolta kommenttikentästä löytyy linkki, mistä sä pääset ohjeisiin, mitkä keskustoimisto on tehnyt. Siellä on ihan viralliset kaavat. Siellä on muun muassa tyynyliinaa, kestokassia ja hiusdonitsia ja narureppu taisi olla myöskin. Eli sieltä te voitte tallentaa ne teidän koneelle, taikka sitten voitte tulostaa ne, etenkin jos te haluatte ne kaavat sieltä piirtää. Niin käykää ihmeessä tulostamassa ja voitte tehdä niiden ohjeiden mukaan myöskin niin paljon kuin sielu sietää. Eli nämä mun ompelukset on nimenomaan tällaisella vapaalla kädellä tehtyjä, mihin mulla ei ole itselläni edes kaavoja olemassa. Eli kunhan vaan leikkelen, mitä mieleen juolahtaa. Ja toki niin kuin esimerkiksi tässä pussukassa niin löysin vetoketjun ja leikkasin sitten niin kuin vetoketjun mukaan sen kankaan, että saan sen niin kuin tehtyä oikean kokoiseksi. Mutta pidemmittä puheitta, niin käydäänpäs tekemään puhelinpussukkaa. Nyt mulla on tässä pussukka leikattu vetoketjun mukaan oikein kokoiseksi ja sitten mä oon kaikki periaatteet leikannut myös irti sieltä liivistä. Tässä mulla on sitten tällaista 2-puoleista liimakangasta, eli noi silitetään tuohon liimakankaaseen kiinni, noi merkit, ja ehdottomasti pitää olla toi leivinpaperi tuossa välissä, noi ei kestä silittämistä päälle, noi printit. Ja sitten kun ne leikataan siitä irti ja otetaan tuolta takaanta toi suoja pois, niin ne voidaan silittää kiinni suoraan siihen pussukkaan. Sitten vähän silityshommiin. Tässä nämä on nyt sitten silitetty kiinni ja seuraavaksi ommellaan noi reunat vielä. No niin, sitten on kaikki ommeltu reunat siellä kiinni, niin tuli heti siistimmän näköistä ja varmasti pysyy. Sitten mulla on pienet palat kanttinauhaa, ne ommellaan vaan tuosta reunasta ja niistä tulee sitten pienet lenksut tuohon kassin reunoille. Sitten on ehditty jo laittaa vetoketjuakin kiinni, siitä on nyt jäänyt 1 vaihe välistä, mutta samalla tavalla kuin se edellinenkin pussukka, niin ommellaan oikeat puolet vastakkain ne vetoketjun reunat kiinni. Sitten vedätte ompelukoneella ihan tuosta sauman vierestä, ettei se jää näkyviin ja kanttinauhan palat tulee sitten sinne väliin ja noista tulee sitten ne lenksut siihen
saa sen pussukan narun siihen kiinni. Nyt ne on vedetty kiinni jo kaikki tässä näin ja kääntöaukko on muistettu jättää. Sitten on loppusilaus enää jäljellä, eli laitetaan noi lenksut noihin nipsuihin ja ommellaan vaan siitä reunasta kiinni ja näin se onkin jo sitten valmis. Ja tadaa, siinä meillä onkin taas valmis pussukka.